toimittanut Conrad Boats nimisen toisintapelin kanssa tämmöistä Peter Comics antologia, mikä on myös taiteilijakollektiivi oikeastaan siellä. Tämä kirja on, ja ylipäätään tämä Peter Comicsin sarjakuvat on semmoisia, mistä me ollaan puhuttu niin huudahudas kollegani Jellen kanssa, tota, ihan alusta lähtien. Ja nyt saatiin vasta tehtyä sitten Antonin kokoelma. Mutta mä voin kertoa sitä taustasta vähän. Siis mehän olen aloittanut Peter Comics -lehden 90-luvun alussa, jolloin Etelä-Afrikassa oli vielä sensuuri päällä. En ole tehnyt tavallaan laittomasti sitä osin. Ja käyttää sarjakuvaa hyvin niin kuin, tosi niin rankkaan kritiikkiin sitä Etelä-Afrikan politiikkaa, just rotusortoa. Että kaikki taisuudessarkivista käsittelee rotusortoa jonkin verran Etelä-Afrikan historiaa. Mutta, ja siitä itse asiassa tämä tinttityyli ja pastissa, mitä tässä kannassakin on, niin se tulee oikeastaan siitä, että Anton Kannemäjä käyttää tätä herken rasistista klassikkoa Tintti Kongossa puhuakseen eteläafrikkalaisista mikrofosorto-ongelmista. Tiedätkö sä, miten Etelä-Afrikassa on tämä kirja tai nämä sarjakuvat otettu? Minkälaista palautetta siellä? Joo, no siis... Sohi aika pahasti sen yhteiskunnan. Joo, siis Anton alias Joe Dog ja Contra Falls alias Kontraski käytti nimenomaan taiteilijan nimiä sen takia, että he pystyivät suojaamaan vähän itseään. He on saanut siis lukuisia tappouhkauksia näiden sarjakuvien takia. Itse asiassa Peter Comics -lehdessä melkein hupaisinta oli se, että he julkaisivat näitä vihakirjeitä, mitä he sai aina niin osana sitä julkaisua, mikä on siis tosi rankkaa tekstiä. Mufia palautetta. Joo, ja sitten niin sai palautetta ihan niin valtion, niin kuin, aika ylhäältä valtion niin pakosten hallinnan puolta ja muuta. Et, ei ole mitään hirveän pidettyjä tyyppejä Etelä-Afrikassa, mutta nykyään tai he tuli aika kuuluisiksi näiden kansainvälisten näiden julkaisujen kautta. Ja on sit sitä kautta niin kuin saanut myös Etelä-Afrikassa tavallaan sen oman äänensä vielä selkeän, että nykyään tavallaan ihan hyvä status siellä. Joo. Eli pappa Afrikassa.